No niin, ja tervetuloa sitten lauantaiseen tapaan ja nyt viimeistä kertaa sitten Jurvan ytimehen. Siinä on joku taimaalainen iäkkäämpi rouva tullut myymähän ilmeisesti puolukkaa, vaikka silloin oli mustikkaakin vielä tuossa kyltis. Mut se ei meitä haittaa, meillä on tämän sesongin puolukat mukana ja ne on kaikki varattu. Että meillä ei ole siinä mielessä kilpailua tai kilpailijaksi. Mutta tosiaan viimeistä kertaa nyt sitten tällä sesongilla ollaan vaunulla liikkeellä ja taas niin niitä nälkäisiä tietysti odotellaan. Mutta ei tässä mitään sen kummempaa, toivotahan satamatonta keliä, pikkuisen tuuloa. All right, mutta toivotan kaikille hyvää lauantain alkua tai jatkoa joka puolella.